Dodisarampi tää moro, jatketaan Ultramoonin läpipeluuta ja tässä tapauksessa myös striimiä. Elikkäs täällä ollaan livenä paikan päällä ja joku varmaan osaa heittää, että moneskos jakso tää oli. Tää varmaan oli 15, jos nyt en ihan väärin muista. Ja viime kerralla me päästiin tähän asti, että meillä olisi tutkittavana tää pieni hiekka-osuusmeininki tästä näin ja sitten mennä tonne Ruohotrajaliin. Ja nyt me voidaan kysyä livenä katsojilta, että mennäänkö ekana tekemään tää lyhyt sivuhässäkkä vai mennäänkö ekana katsoa tuo trajali. Elikkä tässä nyt jos jälkikäteen katsotte ja ihmettelette, että miksi mä striimasin, niin no, Ultramoon on tähän mennessä ollut ihan hirveän samanlainen kuin toi normi muuni, niin meillä on ehkä niinku isoimpana päätavoitteena päästä tältä sinne aftergameen. Ja tämmöisellä kivalla striimaus, että aina välillä tehdään pientä striimiä tästä, niin päästään sinne vähän sulavammin sinne. Ja mä en ehtinyt tehdä tälle viikolle videoa, niin tää striimi korvaa nyt sen. Trial eka, sivuhässäkä eka, route eka, triali eka. Eli me ollaan tasoissa. Joten no nyt ei enää olla tasoissa, okei. Okay. Eli mennään tää lyhyt route-hässäkkä tästä ensimmäisenä pois alta. Niin mennään sitten sen jälkeen tonne. Katsotaan, mitenkäs tää hoituu. Okei, okay, tuolta tulee tikletti-kolo ja täällä on vähän matsia. Elikkäs tämmönen lievä tavoite, mikä mulla on mielessä, mihin asti me voitais tässä striimissä päästä, on suurin piirtein, että ainakin toi Lush Jungle hoidetaan kokonaisuudessaan ja päästäis mahdollisesti myös sitten tonne tän saaren vikaan kaupunkiin. Katsotaan, onko tähän tullut paljon kamaa väliin, tuskinpa. Niin voi olla ihan realistista, ja jos vedetään vähän yliaikaa, niin voi olla, että me päästään tää koko loppusaari. Katsotaan, miten lähtee hommat kääntiin, kun yleensä mä aina aliarvioin se, että miten paljon ne heitä tekemään, niin katsotaan yliarvioinko mä tällä kertaa. Lähdetään katselemaan, miten meidän kanssa käy. Ja mun mielestä me oltiin luettu jo, mitä roudelta pystyy tulemaan, joten mä en rupea nyt käymään niitä läpi, koska mulle niitä on nyt tossa edes auki. No, täällä on tyyppi, otetaan sitä vastaan vähän matsia. Kuinkas moni täällä muuten, ketkä täällä tällä hetkellä paikalla katsoo, ja totta kai YouTuben kommenteissakin voi samaan vastata jälkikäteenkin, niin on pelannut Ultrasunin tai Moonin? Vai oliko niin, että pelkkä Sun tai Moon riitti? Et onks täällä niinku ihan avointa keskustelua, että onko tullut pelattua ne niinku molemmat osat, vai jättikö niin pelaamisen pelkästään siihen Suniin tai Mooniin? Tuli pelattu kuukauden sisään julkaisusta läpi, eli nyt varmaan puhutaan Ultrasta jompikumpi. Ja Sisu täräytti siitä leveliä Stealth Rock. No se ei kyllä oo ihan tämmönen super haluttu isku tässä in-gameissä. Oldmovessa kyllä. Okei, okay, täällä on täällä aika paljon paikalla, jotka on pelannut molemmat. Mulla oli vähän kahden vaiheella silloin niinku alun perin, että hommaanko mä edes tätä Ultraa, mut koska mä teen videoita, niin mä sitten tän hommasin, että jos en tekis, niin en oo varma, voisinko hommannut ehkä jossain vaiheessa, mut en julkaisusta. Mutta kuitenkin kun videoita tehdään, niin on se aina kiva pelata vähän semmoista uudempaa mallia. Noita simuri täräytti yhden levelin. Tässä menee, jos kuulostaa jotenkin hajanaiselle nämä mun kaikki, mistä mä puhun vielä tässä alkupuolella, niin se, että eipä ole tullut tätä Pokemonia 4 kuukauteen striimattua, niin vähän on ajatukset levällään ennen kuin päästään tähän rytmiin. Ja sitten kun päästään tuonne trialiin, niin on ehkä helpompi keskittyä. Mä taas itselle riitti mantinen surffi, ja nyt ei ainakaan tarvi heittää trade evoboksui pois. No kyllä, ihan hyviä pointteja. Sain tekosyyn pelata alolla ennen seuraavia pelejä. Niin, nythän oli tullut jotain uutta Pokemon trademarkkiä tällä viikolla. Oliko se Ultra Shiny-niminen, niinku nimi oli trademarkattu. Ei mitään käsitystä, mitä se meinaa, et onks se niinku Shiny Pokemona?
esimerkiksi trademarkattu termi vai ei, vai onko se vaan niinku shiny yleisesti termi, mutta kyllä muuallakin saa käyttää shiny-sanaa. Et mulla ei ole niinku aavistustakaan, että mitä se pitäisi ottaa, tarkoittaako Ultra Shiny, että voiko se olla sen joku tulevan pelin nimi, vai onko se joku eri versio Shiny Pokemoneista. Koska mä en tiedä, miten nämä trademarkit toimii. Pitääkö sun trademarkkaa kaikki niinku in-game niinku termitkin? Mä en sitä tiedä ollenkaan. Voi liittyä myös kortteihin ja elokuviin ja muihin. Joo, okei. Okay. Se voi olla vähän mitä vaan, mutta saan silti mielenkiintoista kuulla, että jotain uutta on trademarkattu. Ihan totta siinä mielessä. Käydään täällä ylhäällä. Täällä oli jotain, okei, sieltä tuli Digletti suoraan jalkoihin. Huhuja levitelty seuraavan, ois 8-gen eikä remake, joo. No, nää on näitä huhuja, mutta se trademarkki-juttu on ainoa virallinen asia, mikä nyt on tullut kuultua. Niin, katsotaan sitten, että miten meidän kanssa käy, että minkälaista peliä sieltä tulee. Eiköhän siitä joka tapauksessa oletettavissa läpipeluuta sitten, kun uusi tulee. Shiny Japanin puolella sanota Shinyksi. Okei, eli silloin Ultra Shiny todennäköisesti meinaa jotain muuta kuin vielä enemmän erivärisiä pokemoneja. Tää on just kun joka ikinen henkilö on kuullut eri huhuja, niin ei kannata oikein luottaa mihinkään ennen kuin tulee virallisesti infoja, mutta tuolta tuli, että olisipa Diamond & Pearl remasteri tai semmonen, niin sitä mäkin toivoin jo ton Sunin ja Moonin jälkeen, eikä että olisi tullut tämmönen uudelleen lämmittely tästä heti tästä samasta generaatiosta, että nelosgenen tota niin remakeä kyllä kelpaisi ihan mielettömän hyvin, jos siinä otettaisiin malli enemmän Platinumista kuin mitä Alpha Safari ja Omega Ruby otti malli Emeraldista, koska ne ei ottanut yhtään mallia sieltä, niin toivotaan kovasti. Laitaisi toi ton Thiefin päälle, toi Rutaali Swingi. Kuulostaa ihan hyvälle. Noin. Tätä on hyvä laittaa sille mahdollisimman paljon just noita tarpeeksi heikkoja iskuja, koska sille tulee se Technician, joka mahdollistaa sen, että ne sitten... Mun mielestä oli vissiin tossa jo tuo koko sivu juttu. Joten mennään sitten tänne setterin kautta tonne trialille. Niin oliks, että 60 tai alle, jos oli poveria, niin se Technician niin boosti sitä tehoa. Niin toi Brutal Swingikin saa sen boostin siitä. Noin. Tuo oli ihan hyvä huomio, että enemmän regional-muotoja. Se olisi niin kuin yksi semmoinen mahdollisuus niin kuin tulevaisuudessakin, että olisi muuallakin kuin Alolassa semmoisia variantteja vanhoista. Mutta eniten mä kyllä edelleen toivon, että ne vaan fiksaisi niitä vanhoja, jotka on power-creepattu ihan kokonaan. Et vaikka kun SS-säkin saa uuden formin, niin sillä alkuperäisellä edelleenkään tee mitään, joka on tosi harmi. Tuossa oli muuten itse asiassa joku, käyn nopeasti kattoo. Mikä kohta tää on? Joo. No nyt tää oli tää reitti vaan tonne vesialueelle. Jotenkin vaan missasin sen. Ois ollut tähän Ultra-peleihinkin kiva saada lisää niitä alolla formeja, mutta eipä sitten tullutkaan. Ja sitten, mitä ne meinaa niille Megoille tehdä? Se on kanssa iso kysymysmerkki. Noni, täällä ollaan. Ja sitten meidän piti etsiä tiettyjä esineitä. Ja täällä oli viimekseen Lurantis-bossin. Katsotaan, minkälainen meininki on tällä kertaa. Mallon triali alkaa. Ruutu on mustana. Jo alaruudussa ei tällä hetkellä näy mitään. Sen takia se on mustana. Nimenomaan, että pitäisi tulla joku semmonen generaatio, just missä... Eniten tarvitsisi periaatteessa laskea siihen dexiin tai mitään, vaan tulisi vaan niinku patchi silleen periaatteessa, että niitä buffattaisi niitä vanhoja pokemoneja. Magober, Hunaja, Picroot. Okei, okay. Katsotaan muistanko. Yläruutua. Okei, okay, no mulla ainakin yläruutu näkyy, että en sit tiedä, olit ainoa joka niin sanoi. Katsotaan, että onko tää joku ongelma vai...
Erilainen triali. Okei, no se on kiva kuulla. Se viimeksi oli hauska ylläri, mutta tosi samantyyppinen se oli kuitenkin. Okei, tuolla menee noita fomantikseja. Tai fomantiseja. Joo. Mä en ymmärtänyt lukea samaan aikaan tuota chattia tätä ohjetta, ja sitten joku vielä sanoi, että mulla meni mukaan pimeäksi tää striimi, mutta kyllä se näyttäisi toimivan kaikilla muilla. If you take a makuberry, that the fomantis at their eyes. Joo, okei. Okay. No, lähdetään kattomaan. Makuberry. Pitiks meidän ottaa semmonen? Piti kai. No, normaalisti mä oon kirjoittanut nää yleensä ylös tai jotain, mutta. Nyt ei tullut kirjoitettua. Superpotioni. Joo. Okei, tuolla on toi yksi TM, johon me ei näköjään nyt päästä käsiksi. Pitää selvittää, miten sinne pääsee. Tässä on valokuvauskohta. Aha, Kekleoni. Mitä isäntä? Hei, ei hitto. Nyt se käveli poispäin. No niin, nyt aletaan tulla lähemmäs. Saadaanko ensimmäinen niin kuin oikeesti hyvä kuva tässä koko Seiska-genessä? Me voitais mennä tolla noin. Joo. Ja nyt tuli kovat pisteet näköjään. Ja ihan hillitön määrä pitää saada noita, että saadaan se seuraava versio kamerasta. Otat yhdestä noista paikoista tarvita tavaraa ja toivot RNGn kautta, että otit sellaisen, ettei noin suutu. Aha. Makuberry. No mut meillähän oli jo makuberry. Ja tässäkin on makuberry. Täh. Siis pitäis mun vaan ottaa näitä ihan hullusta. No joo, kyllä me otetaan tää mieluummin tai jotain. Okei, okay, joo, siitä saatiin. Joo. Nyt olen harvinaisen pihalla. Mihin täällä oikein kuuluu mennä? Joo, mä sain makuberryn. Joo. Kaikki on ok. Okei, tää oli sitten tämmönen, että olikin vaan tämmönen yksittäinen alue. No ne sitten ei näköjään tykänny. Sitten hunajaa täältä näin. Okei, no onpas kyllä omituin. Mä olisin halunnut ottaa tämmönen se, mun mielestä se vanha tyyli. Minkälainen tää trajali oli ihan jees. Et vähän erikoinen, että tää muutettiin. Oho, mitäs sä teet täällä? Kukkia ja se silleen... Lusjungle Tick-klubi. Okei. Okay. No että meinaatte Tick-klubia täällä jakaa. Ei minulla sen kummempaa hyviä läppiä taas täällä. Kresknot. Katsotaas, voisko joku sen oppia. Muutamakin ihan hyvä TM tullut nyt, mutta sitä ei saa kellekään. Lähdetään sinne nopeasti backit kuntoon. Noin. Ja sitten voitais vähän kurkata, mitä Pokemoneja täältä pystyy löytymään. Tää on tämmönen, mikä me yleensä teidän automaattisesti, kun tänne uudelle alueelle tullaan, mutta nyt on vähän ei tottunut striimaamaan Pokemoneja. Tästä on joka tapauksessa kiva tehdä. Onks tässäkin? No, siinä on Max Revive. Okei. Löytyypäs yllättävän hyvää kamaa. Saatiin niinku ihan kunnon TM, Revival Herb ja Max Revive. Mä taisin unohtaa jo. Ja täällä ei ole kai mitään. Okei, no se oli semmonen. Joo, kyllä joo. Ihan sama. Katsotaas kuinka oudosti tää nyt eskaloituu. Ilmeisesti ne fomantikset tulee sitten kohta tsekkaamaan, että... Tai, okei, okay, Confair. No se sit vittuuntui, että sieltä pöllittiin ne hunajat.
tulee sitten kohti joku semmoinen 5v1, kun ne on kaikki suuttuu mulle. Sudowoodo. Ja Big Rootia pitää hommata. Ihan ihmeellistä. No eiköhän me tästä otetaan ensimmäisestä vaan. Ainakin hyvin irtos juuri näetään Sudowoodo tästä näin. Sitten otetaan X-Defense, lisää rahaa. Okei, tos oli toi kivi, millä me päästään myöhemmin hakemaan se Energy Balli. Eli me ei... Aha, mitäs? Täällä on paljon porukkaa. Joo, kyllähän me täällä trialilla ollaan. Freshwateria. On kyllä kovat loret. Aha, okei. Vai että sellaista. Yritti heittää mut pihe... Oho! Mä jotenkin oletin, että se olisi heittänyt mut sinne, missä se mallovi nyt oli, mutta ei näköjään. No, meillä on nyt Big Rootti. Onpas tylsä tää triali jostain tämmöstä vaan. Joo. Voi tulla myöhemmin takaisin. No, se on hyvä juttu. Katsotaan, kuinka paha sitten eskaloituu nyt, kun me vaan otettiin jokaiselta ensimmäiseltä. Okei, eli me revittiin niinku tyli Sudowoodon jalka irti, ja nyt se tulee meidän perässä vihasena. Ei kuulosta hyvälle. No nyt sillä aikaa, kun nää jauhaa tässä, niin me voidaan tsekata toi, että mitä pokemoneja täältä nyt oikeesti voi tulla. Ja nyt tulee näköjään useampi matsi. Noni, eli täältä on siis tosi monta näitä eri alueita, niin kuin äsken huomasitte. Mutta mä nyt luettelen niitä suurin piirtein, eli Caterpieta pystyy tulemaan 10%, Metapodilla sama skenaario, Parasta voi tulla päivällä 20%, ja Morellullia, eli sitä uutta sientä yöllä 20%. Sitten Bonslyy 10%, ja se voi kutsua Sudowoodoja ja Häppinyjä, niin molempia. Sitten Trumpiikki 20, Fomantis 20, Confei 5, Oranguru 5 ja Passimiel 5, eli ne kaikki, niin kuin melkein kaikki nuo uudet on 5%. Ja toi Oranguru on Moonissa ja Passimiani on tossa Sunissa. Ja itse asiassa hetkinen, mullahan oli tossa, no kyllä melkein oikein oli tuo lista, mä luin vahingossa tuota Sunin ja Moonin listaa. Elikkä täältä voi tulla Pinsiriä 4%. Okei, joo, tämähän ei pidä enää yhtään paikkaa, täällä on tullut ihan hirveästi kaikkeen. No, mä en lukea noin Sunin ja Moonin jo, mutta Metapodi, Paras, Pinsir, Hoothoot, Bonsly, Trumbeak, Fomantis, Morellulo, Steenee, Konfi, Oranguru ja Passimiel. Eli niitä kaikkia täältä pystyy tulemaan. Elikkä sinne oli lisätty toi Steenee ja Hoothoot ja Pinsir. Elikkä ei ihan pitänyt paikkansa se lista, minkä mä äsken lukasin. Vedetäis Confuse Ray. Ja ilmeisesti mä haastoin riitaa kaikkien Pokemonien kanssa. Mä en ymmärrä tätä logiikkaa yhtään, että olisiko mun pitänyt arvata, että kuka niistä Pokemoneista ei haasta riitaa. Mutta expahan tässä tulee. Ja mä en muista nyt kunnolla, mitä tyyppiä toi mun Hidden Poweri oli, joten vaihe taas tästä sitten. Tohon oli Poisoni superia, mutta meidän nyt taidaan oikein olla Poisoni. Ja Steel. Meidän nyt oikein ihan hirveän hyviä vaihtoehtoja näitä olevan. Vaihdetaan vaikka tuo helmeen vähäksi aikaa. Seuraavissa peleissä saisivat kyllä pumpata värikylläisyyttä noihin hahmomalleihin. Surullisen haaleita ilmestyksiin monet Pokemonit. Okei. Okay. Anna tässä kyllä vähän tällaista. Voi olla, että kun katsoo vielä isommalla ruudulla, niin näkyy vielä selkeämmin. Tehdään vaikka Aguajetti. Joo, näillä mun kaikilla Pokemonilla on jossain kohtaa tartutettuna pokerus, kun mä vaihoin ton Skaitterin, niin se taisi olla sillä, ja se tarttu näihin muihin. Ei kun se ei ollut sillä Skaitterilla, koska sehän tuli Eggistä, vaan se oli sillä masinalla. Sillä muistaakseni oli se. Tai sitten oli joku tämmönen skenaario, kun mä vaihoin näitä Pokemonia, niin sitä kautta tuli, mutta eipä sillä ole mitään väliä, onko se päällä vai ei, mutta oli hyvä huomio, että kyllä semmonen tuolla menussa näkyy, kun niin näkyy se joku semmonen hymiö siellä. Tää Konfi stallaa kyllä yllättävän hyvin nyt, niin mun on pakko ottaa ydinaseet esiin. Tosta noin.
Tää tietää aina milloin mä oon vaihtamassa. Se heittää näitä Lead Seedin uudestaan. Voi voi voi. No sieltähän se nyt sit hiilailee menemään. No millähän me nyt nukettais toi? Meillä ei oo mitään superia. Bookmus oli 90 ja Thunderbolton kanssa. No, tehdään Chundabalta! Sieltä tulee Draining Kiss. Tää on niinku ihan hirveesti hiilausjuttuja. Voi voi. Vanhojen möllien kohdalla näkyy, jos vertaa sprite-aikojen väripaletteihin. Niin, että siellä sitten on, ettei oo niin mukavan värikkäitä ne niitten uudet modelit. Kuumotus nappas levelin. Ja kaikki sai vähän expaa ja kaikki otti hittiä. Tuo oli yllättävän hankala tuo konfi, kun meillä ei ollut stiili-iskuja ollenkaan. Ja on mulla tolleen kuumotukselle merkattu, että sitä slutkebombi voi hommata, mutta eihän sillä sitä nyt ole. Ai hitto, mulla on joku itemi hakematta tuolta. Mitä kautta sinne jäi? Varmaan se, kun se oli, että etkä se lähde pois täältä paikasta. Suhdevuori näyttää yllättävän iloiselle ottaen huomioon, että se on vihanen mulle. No nyt se on, eikö ei olekaan. Ilme vaihtelee vähän liikaa. Sudowoodo. Käytä vaikka hitten poveria. Tosta noin. Okei, se olikin superia. No, sehän toimii. No, tähän olikin sitten harvinaisen yksinkertainen matsi. Käytti iskoa, joka ei tehonnut ollenkaan. Me vedettiin kaksi superia ja tää oli tässä. Mä en ihan olettanut, että Sudowoodo olisi ollut helpompi kuin Confeum, mut mikäs siinä? Noin, saatiin se hoidettua. Big Rootti, laitetaan pataan. Ja sitten jotain supereeppistä salaisuusainesta sinne. Super Mallow Special, näyttää kyllä aika karseelle tommoset liilaa. Ei saatu ollenkaan aikaa hiilata, se oli varmaan se pointti tossa nyt. Mut tää triali oli kyllä ihan idioottimainen mun mielestä. Eli kun mistä sen pystyy tietää, että hyökkääkö se kimppuu vai ei. Se oli paljon kivempi etsiä ne kammat oikeesti täältä, kuin se, että koita arvata, pitääkö tulla matseja vai ei. Tää on kyllä nyt huonompaan suuntaan muutettu näitä trialeita useampaakin, et ainoa mikä oli muutettu kivasti oli se vesitriali tähän mennessä. Mut muuten se tulitriali oli meh ja ei tää ei tässä grässissäkään kyllä kehuttavaa on nytten. Laitas Confusory. Ketuttu X-kissori. Ai, no se ei tehnyt mitään damakea, no niin. Kun meillä olisi superia tohon noin, mutta meillä on nyt ensimmäisenä eri Pokemoni. Jotain vinkkejä ne antoi, mutta on siltä aika kumma. Joo. Ei oo ihan mun juttu. Sieltä tuli Kekleon. Mielenkiintoista. Hidden Power on super ja ilmeisesti Kecleonin. Eli tää on fighting-tyypin, tää meidän Hidden Powerin näköjään. Sieltä se löi itteään. Ja kuinka paljon tää tekee damagee? Puolet, mutta nyt se muuttaa itsensä fighting-tyypiksi, ei enää uudestaan superia. Niin, nyt tulee Sunny Day. Mutta nyt sieltä alkaa tulla sitä Solar Bladea. Se oli kyllä hienon näköinen isku. Meidän pitää ottaa varmaan kovat keinot käyttöön. Elikkä vaihdetaan tohon masinaan. Katsotaan miten käy. Se on vähän ottanut hittiä, mutta katsotaan miten käy. Ah, no niin, Confuse kesti yhden vuoron. Aika perinteinen, kun laitetaan vastustajalle. Ja sieltähän se Solar Blade tulee. Tää on kyllä hienon näköinen isku. Ja mehän kestetään se kuin mies. Oh, tää kyllä melkoinen tappukone tää. Oho, se ei tehnyt niinku mitään damagea. Oho. Tuota noin, Air Slashia. Laitetaan tonne Kecleonin suuntaan. Niinku toi on niin paska leveliin toi Kecleoni. Sehän se. Me ollaan 9 leveliä parempia. Joo, sieltä tulee vaan uutta tämmöstä anime Super Bladea. Kestetään se oikein hyvin taas. Sitten Air Slash. Hieno animaatio. Ja sinne tipahtaa apurit. On addit hoidettu, sit aletaan vaan vetää depsiä tohon bossiin.
Noin, supportit on tapettu. Helmi nappas levelin. Ja sitten... Kyllähän me pidetään vielä tässä masinassa, kun kerran tää tässä on jo. Sitten tulee X-Kissoni ja nyt ei enää Solar Blade maistunut. Hook bussitetaan menemään. Noin. Kas niin. Täällä on jotani, ihan hyvä pointti tuli tuosta EXP-sarjasta. Mut just, tää on just tätä, että mä kyselin siitä aikaisemmin useampaan kertaan ja sitten se valtaosan mielipide oli just se, että kannattaa se pitää päällä, kun siellä on niin isot levelit siellä aftergameissa. Mutta voitaisiin melkein tehdä silleen, että aina niinku laitetaan välillä se päälle ja välillä pois, jos tuntuu, että tarvitaan leveleitä. Mutta masiinahan on siis ihan tajuttavan älytön tällä hetkellä, koska se piti saada kehitettyä. Mutta voidaan ottaa se hetkeksi pois päältä, jos, tota, niin, jos siltä tuntuu. Mulle se on loppupeleissä ihan sama tällä hetkellä, kun me pelataan tätä samaa peliä kuitenkin uudelleen läpi, niin ei silleen ole mitään väliä. Mutta jos muutkin on tuolla chatissa sitä mieltä, niin voidaan me se pistää nyt pois päältä. Ja laitetaan joskus myöhemmin takaisin, kun nyt se oli suurimmiksi osiksi sen takia päällä, että toi siimuri oli niin jäljessä muita. Mutta nyt ne on about tasalevelisiä kaikki. Z-kristalli saatiin sieltä ja sitten pitää tehdä toi puutanssi. Jipii. Ja sitten saadaan vielä vähän 10 pesäpalloa. No nyt on tullut myöskin mukavan vaihtelevia mielipiteitä, että nyt ollaan 50-50, että pidetäänkö se päällä vai ei. Joo. Ihan pieni hetki, mä katson tärähti kännykkään, kun saan jotain eriskummallisen tärkeetä. Ei ollut mitään, mihin pitää vastata nyt. Toteen Pokemonia ja muuta. Ja sitten ne muuta kuin Olivian luokse. Joo, tehdään niin, että laitetaan se nyt vähäksi aikaa pois päältä ja laitetaan sitten myöhemmin takaisin. Smart Strike. Toivottavasti joku saaton, koska sit meillä olisi jotain superia niihin feireihin. Dimension Labra. Mehän siellä käytiin pyörähtämässä jo. Joo, okei. Tehdään näin. Sieltä tuli nytten ihan hyvät vinkit, että laitetaan se nyt pois ja sitten kun tuntuu, niin tuntuu siltä, niin pistetään takaisin. Tää on niin tämmönen hankala kysymys, kun tää EXP-sarja on nykyään tämmönen. Ja se otettiin jotenkin huomioon siinä Kalosissa. Ja sit sen jälkeen se vähän niinku unohdettiin. Et sit oli vaan niinku ihan saman rikon vapeli. Niin tosi hankala määritellä ite, että milloin se kuuluisi olla päällä ja milloin ei. Oikein kukaan ei opi tätä, harmi. Voi olla, että toi oppii sitten toi siimuri, kun se kehittyy. Ja Labralle pitää mennä seuraavaksi, sinne me voitais melkeinpä mennä lentämällä. Mutta käydään nyt hiilaamassa. Ja sittenhän, eikö ollut niin, että täällä saarella oli enää jäljellä sitten toi se Diglett-luola ja sitten se reitti sinne kahunalle. Että aletaan ole siinä mielessä aika hyvillä malleilla. Pokemartti, jep. Ja siinähän on kaiken näköistä kivaa. Onks sulle tullut jotain kivoja repeleitä myyntiin, kun mulla on tää Mallowin ristalli nytte. Ultrapalloja, en tiedä oliko niitä aikaisemmin myynnissä, mutta superrepeleitä. Ditto Sidequestikin, okei, selvä. Tää on tämmönen, mistä mä en ookaan kuullu. Otetaan, oliko Charizardi missä näistä? Noin, piti kaikki suunnat kokeilla. Käydään nopeasti ekana pyörähtämässä tuolla Beachillä. Käydään hakemassa uusi semmonen toteemipokemoni. Kun sinne piti jossain vaiheessa mennä pyörähtämään, niin kävästään nytten, kun oltiin tänne päin tulossa. Jos se tumma Oak oli täällä, kyllä. Moro, 33. Niin sitten me saadaan jotain. Eikö saadakään?
Okei, ei riittänyt. Näköjään tarvii olla vielä enemmän. Mä ajattelin, että se olisi ollut 10 välein. Se ei suostunut kertomaan mulle. Ditto Sidequest antaa sun napata Dittoilla tietyt abilityt, tietyt max IV:t. Okei. Ei abilityt, vaan naturet. Mulla on joka ikisen naturen Ditto boksissa, joten 40 tarvii seuraava. Okei. Joo, eli sillä Ditto-jutulla ei tee nyt tällä hetkellä mitään. Ja nytkin tuli hyvin ristiriitaista infoa, että 10 välein tulee, mutta ei antanutkaan, koska mä saatiin mun mielestä 20 se eka. Ja nyt meillä on yli 30. Mutta ihan sama, mennään kattoo myöhemmin. Ja täällä on Lillie, ihan niinku tuossa normimuunissakin oli, Cosmogin kanssa palloilee. Mä oon kyllä harmittaa vieläkin tosi paljon se, että Cosmog oli sitä mitä oli. Se on tosi kivan näköinen ja siinä olisi voinut kehittyä jotain mielenkiintoista. Mutta se, että se linkitettiin niihin legendaarisiin, on vähän semmonen, että no, sinne meni. Siitä olisi voinut tulla joku semmonen hauska. Eipä ne sen legendaarisissa nyt varsinaisesti mitään vikaa ole, mutta se, että jos legendaarisille pistetään muotoja, siis niillä millään ei ole ikinä väliä paitsi sille vikalla, niin ei Cosmogilla ja sillä Cosmoemilla tee silloin mitään. Ja me ei sitten haettu ikinä sitä yhtä kamaa sieltä Mallowin trialista, koska me lähdettiin sieltä menee. Tää me tarvittiin hakee jo. No, se tuskin oli hirveän tärkeä itemi. Se ei ollut semmoisessa keltaisessa pallossa, että se olisi ollut TM. Se on varmaan vain joku random potio, niin voidaan mennä joskus hakemaan, tai ei. Hetkinen, eiks me... joo. Upstairs. Niinku, pitäis mun... Tosta piti mennä painamaan, no niin. Eikä siitä ovesta suoraan. Liian hifistely. Kolmoskerrokseen. Tää on kiva musiikki. Onkos täällä sama meininki kuin viimeksi? Kyllä, täällä on tää kukuin vaimoke. Seuraavaan 40, sitten on 50, sitten on 70, 80 ja 100. Okei. Okay. Kyllähän siinä hetki menee. She's my wife. Vähän boranttia sieltä. Very nice. 3 kuukautta sitten löytyi Lillie tuolta magailemasta. No, mitäs hau? Tää on niin, tää on tätä täysin samaa, niin mä vaan tykitän nyt menemään Ultra Wormhole. Tääkin kuulostaa erittäin tutulle. Ja sitten hän täällä käynnin jälkeen siinä pihalla näkyi semmonen, katsotaan, että muuttuuko tilanne nyt paljon. Mutta tää on tätä täysin samaa dialogia, joka me ollaan jo uploadattu YouTubeen, niin ei muuta kuin turvapohjaan. Ois mä sanonut slow. Mä tykkään sanoa sitä. Slow! Burnett ja kukkui hänessä Kouple. No huhuh. Siellä on kyllä tiukkaa tavaraa. Finger gun. Maag. Okei, tää oli tämmönen käänti. Hetkinen, pitäis mun siis puhua jollekin. Blablabla, on kivaa. Okei, Lillielle piti sitä puhua lisää. Joo, kävin pelastamassa neppyä ja sitten juttuja tapahtui. Ja katsotaan, pitääkö sullekin vielä puhua. Okei, ei näköjään ääninäytellä enempää sitä slowpokea, kun siellä meni striimi poikki, kun mä sanoin slow. Katsotaan, tapahtuuko se uudestaan nyt. Ainakin noitten mun speksien mukaan kaikki kyllä toimii hyvin, että siellä nyt vissiin vaan sitten kunkulla netti vähän jumissa, jos pitänyt useamman kerran reflessailla jo. Ja ykköskerrokseen sitten. Ja sitten painotaan pihalle. Jotain toi yritti taas selittää, että on rotami, mutta harvinaisen vähän kyllä kiinnostaa, mitä meininkin se tarjoilee tuolla laruudulla. Siinähän semmonen näkyy nyt. Sitten ei muuta kuin Diglettitunnelin kautta. Tätä Private Military Company.
tähän. Lisää malasaadoja. Minäkin haluan tunnelin. Haha. Sounds deep. Olikohan toi joku rooste vai niinku too deep five me juttu. Sillä on Rotom Dexi Festival Plaza ja silleen. Joo, kyllä, kaikkeen vastasin joo. Heitetään toi Nyrkkenheimi tohon ykköseksi. Noin. Jeps. No eiköhän me mennä sitten peremmälle. Tehdään tämmönen pieni Pulpapedia, Diglett, Tunnel. Katsotaan, että onko tämä nytten ykkösgenen vai uusi. Okei, kyllä tää vaikuttaisi olevan uusi. Ja seuraavanlaisesti löytyy Pokemoneja täältä kuin että. Otetaan toi lista tuohon auki, niin voidaan lukastaa se heti, kun saadaan joku eventti. Täällähän tämä emäntä löytyy, jota alleviivataan aina kivasti, että se on sinkku. Aukessa on ihan super häiritseviä mainoksia tonne Bulbapedia, pakko näpäyttää ne pois. Voi kiinnostaa ihan hirveästi noin jenkkiläisten, jenkkien julkismeiningit, niin ehkä me otetaan se tosta pois. Noin. Mediocre trainer. No nyt kyllä laitoit aika kovat piippuun. Joo joo, ei muuta kuin makkaratunneli päästä päähän ja hyvä meininki. Noin. Eli tältä pystyy tulemaan 60 pinnalta subatteja. Siis niin kuin huomasitte, tämähän on Diglett-tunneli, ei Zubat-tunneli. Sitten niitä kyrsiä tulee 30 pinnalla. Ja larvitarja tulee 10. Ja sitten ambush-encounterit on aina kyrsää. Mutta tänne on näköjään larvitarja lisätty. Sitä ei ollut ollenkaan tarjolla tuolla normisanissa ja muunissa. Joka on ihan mielenkiintoinen lisä tässä vaiheessa peliä. Se kuitenkin kehittyy aika hitaasti, niin tässä vaiheessa peliä kun sen saa, niin se on vielä ihan realistissa kehitellä ajoissa. Ja kyllä mä nyt sen verran kyrsät kutkuttelee, että me laitetaan varmaan toi, okei joo, noi rotopustit on ihan sama. Vaan, okei, mitä ihan totakaan ollut tarkoitus, vaan liian monta näitä bägejä laitetaan repeli päälle. Meillä on kuitenkin levelit sen verran kohilla ja luettiin jo, että mitä täältä tulee, niin kaikki on hallussa. Duskballi tuli siitä. Ja tää on umpikuja, kun tosta pääsee tänne näin jo. Sitten mennään tämmöstä Raksakaifaria vastaan. Ne on aina kovia miehiä. Rotoboosteissa on myös repelit. Okei, no nyt mä alkoi huomattavasti enemmän kiinnostamaan. Täytyy, jos ikinä muistaa, mä oon niin monta kertaa luvannut jotain sanonut, että täytyy yrittää noita rotom-juttuja, mutta en mä ikinä jaksanut. Sheldon. Siinä on kyllä ihan kiva Pokemon. Mä oon kerran sitä käyttää. Ja sillä taitaa olla Sturdy. Joo. Ei mennyt ykyisellä. Tulee Metal Soundi. Vähän tekee pahaa, mutta kyllä nyrkky kestää. Ja laitetaan vaikka tiifi. I'm gonna steal your life. Huhhuh. Tuli kyllä rankkaa settiin. Röi-ukko Frank meni siitä. Painaa silloin, kun silmät on puoliksi kiinni. Eli niinku tyyli nyt. Ei se nyt mulle mitään antanut. It's Lotto, Rotto. Time. No nyt ainakin tapahtuu jotain. Mikäs tämä on? Onks tää nyt sit se repeli? Rotostilt. Okei. Okay. Joo, okei. Okay. No tää oli sit niinku just se, mistä puhuitte. Noni. No sieltähän se tuli. Katsotaan, jos mä vaikka muistaisin tämän striimin aikana pistää semmosen päälle, kun kerran meillä on nyt henkilöitä paikalla, jotka tästä tietää. Sitten turpa pohjaa. Kivet meni pakettiin, kuulostaa kohtalukkaalle. Tuli kivi. Sillä voi kehittää Eevien väärään muotoon. Täällä on näitä ei pahiksia. Mitäs kuuluu? Tää on kyllä kiva tää musiikki. Team Skulli potki täällä kyrsiä pakettiin, niin ei muuta kuin nää tuli vähän hiilailemaan niitä ja
kaikki toimii ja me ollaan niin, niin kivoja ja kilttejä hyviksiä, että hyvää päivän jatkoa. Okei, semmoista. Toivottavasti ne ei pahistele myöhemmin Tirsk hyperpotiona. Mitähän muuta semmoista Pokemon-aiheesta settiä me keksittäisiin tähän striimiin juteltavaksi, kun yleensä mä hypäjään pelkästään tasan siinä, mitä ruudulla sillä hetkellä tapahtuu Pokemon-jaksoissa, mutta nyt koska kuitenkin striimataan, niin voisi vähän puhua jostain muistakin Poksutin jutuista. Sieltä tulee, mä muistin, että se oli ihan sama nimi tuolla aikaisemmalla työntekijällä, mutta ei kai sit ollut. Nyrkyttäjä laitetaan täältä taas. Ja sehän hoitaa homman oikein nätisti, kun täältä tulee näitä diglettejä tänne näin. Tässä on vaikka semmonen puheenaihe. En tiedä, oliko tästä puhuttu jo aikaisemmassa striimissä, mutta voi olla, että meillä on uusia henkilöitä paikalla, niin kysytään uudestaan. Mikäli sieltä olisi sitten se Kasigene tulossa seuraavaksi, niin mikä olisi semmoinen joku Pokemon-konsepti, jonka te haluaisitte nähdä? Että onko joku eläin, mistä ei ole vielä Pokemonia, mistä haluaisitte? Tai joku objekti, mistä haluaisitte, kun annan niitä mikroa ja mitä kaikkia jääkaappia, niin joka lähtee löytyy niitä rotomeitakin ja muuta, että kaikki on silleen mahdollista. Niin onko mitään semmoista konseptia, minkä haluaisitte, mitä ei ole vielä ikinä tullut syystä tai toisesta? Tai sitten onko semmoista tyyppiyhdistelmää, minkä haluaisitte nähdä tosi paljon? Että mulla varmaan ykkösenä siinä tyyppiyhdistelmälistalla olisi Grassfire tai sitten Firewater ilman, että se on legendaarinen. Tänne on semmoisia, kun molemmat on ihan tosi perinteisiä Pokemon-tyyppejä, mutta sitten niistä ei oo semmoista yhdistelmää vielä tullut muuta kuin se, oliko se Volcanion tai Volcarion, jompikumpi, mutta se oli legendaarinen ja se oli ihan whatever. Delfiin Pokemon olisi jees. Niin sehän on hylje, se Seal ja Dugong, joten se on silleen vähän asia erikseen, mutta ihan hyvä pointti, että Delfiinikin kuitenkin on ihan semmonen peruseläin, siis niinku siinä mielessä, että niinku delfiini on todennäköisempää kuin joku mammutti tai dinosaurus. Ja mammutit ja dinosaurukset on jo, mutta delfiini ei. Ei kiinnosta punismentti, ainakin lähtökohtaisesti. Sitten Electric Psychic, niin se oli toi Alolan Raichu, mutta semmonen niinku original semmonen kyllä toimis munkin mielestä. Mites tää on vaan tämmönen kiertoreitti, ja sitten Electric Fairy. Eikö se ollu se eikö se ollu noita tyypityksiä? Mutta siinäkin tottakai varmaan huolisi uuden, eikä pelkästään niitä Pikachu-klooneja. Täällä on Skullenheimit. Ai hitto, räppää mulle poika. Älä tuu hau keskeyttämään. Mä haluun kuulla teidän sanaa teidän vapahtajasta. No joo, kai sit pitää odotella, jos on pakko. Näitä on jo kolme, mutta haluan Fire Dragon Pokemon, joka näyttää Dragonilta, eikä ole legendaarinen tai Charizard. Tykkään Turtonatorista, mutta se ei oikein ollut kunnon Dragona. Ja mun mielestä Turtonatorin on kanssa niinku ihan ok näköinen, mutta se ei ollut niin mun mieleen, että mä oon ottanut sen tiimiin. Ja sen statit oli vähän mitä sattuu, kun niinku mikään ei ollut ihan ekstreme hyvä, vaan oli siellä niinku ihan jees kaikessa. Mä en oikein ikinä jaksa käyttää semmosia Pokemoneja. Ja sitten se Charizardin megamalli on Fire Dragonia, mutta kyllähän toi kuulostaa ihan tommoselle ei-mahottomalle toiveelle. Paralyysissä ollaan. Ja toivottavasti toi Eevee deliveraa tossa sitten Acidi. Aika hurjaa settiä pistää kyllä. Ehkä me käytetään taas Steffiä ja varastetaan ton Lifei. Okei, no kiitos, Hau. En uskonut, että sanon ikinä näin, mutta nyt sanoin.
hyväillään vähän nyrkkyä, niin saadaan sieltä toi paralyysi pois. Turtanattori on aika kova defense, niin on, siltähän se tietysti näyttääkin, mutta ei ollut silleen niin kuin varmaan se, mitä mä nyt ehkä ajoin takaa tuolla oli, että sen attack tai special attack tai speedi ja just niin kuin mikään semmoinen, että ei ollut mitenkään ihan super mainittava. Ja defensiivisesti se nyt ei ole mitenkään vissiin ihan kaikkein paras tyyppiyhdistelmä, kun siellä on kuitenkin edelleen Rock ja Ground superia, jotka on aika tosi yleisiä fyysisiä iskuja. Ei vaan jotenkin ihan omaa mieleen ollut. Mutta ei ollut yhtä tyhmä mun mielestä kuin se Drampa. Se on tosi omitoinen. Poison Fairy on jännä. Miksei? En tiedä minkälainen design sillä olisi sitten, mutta kuulostaa ihan jännälle yhdistelmälle. Vai että katsastaja? Mun mielestä taas näkyy viimeksi vasta Aftergameissa. Firegrass, jota oli just toi, minkä mäkin mainitsin, että se olisi kyllä kiva tulla. Oli sitten minkälainen tahansa. Olivian kauppa ja silleen Liberetta. Okei. Raineri. Infamous Pokemon Mafia. Thunderstone. Okei. Vai että sellaista. Omituinen palkinto tuli, kun mentiin vaan puhumaan tälle. Tai että se tuli puhumaan meille niin päin. Olikos täällä? Okei, tässä on Bolleri. Bulbav. Hei. Partneri on käyttäytynyt oudosti. Vai niin? Didi. Vai että Ditto. Ei ihmekään, että työkaveri oli käyttäytynyt vähän hassusti. Se oli Ditto. Ja Janmegalle olisi haluttu Book Dragon. Okei. Olisi se voinut olla kyllä, ihan totta. Vai että sellainen poliisi setä oli täällä tällä kertaa aika limainen kaveri. Ja aikoinaan kun Haksoruksen näki, niin luuli, että se oli ytökkä. Se olisi voinut olla Book Dragon. Vähän erikoista, että se ei oo. Mitä hitto, Ditto. Arte Ditto 5 responsible. Ditto 5 love humans so much, they transform into humans. Mitä hittoa? Okei. Wanted Pokemon. Okei, no tähän meni mielenkiintoiseksi. Sori, oli kuume tai flunssa, niin oli vähän himas. Mut sit Ditto oli sun puolesta töissä. Ihan hullusta fyrkkaa. Useampi Ditto täällä. Okei. No joo, siis miksi ei, jos niitä tulee vastaan. Mutta jos et saatan hyviä Dittoja palkinnoksi. Ai, siinä olisi voinut napatakin, voi paska. Olisiko sen äskeisenkin voinut napata? No, ihan sama. Mulla on jo hyviä Dittoja. Hei. Pum, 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 pum. 5 noita Dittoja, joo, kyllä niinhän siinä niitten tiimin nimessäkin mainittiin. Mutta onks noi niitä, että jos niitä nappaa, niin onks niillä jotkut hyvät naturet vai IV-t? Vai onks ne vaan ihan random Dittoja? Et onks noita niinku jotain syytä napata vai ei? Erdieri. Mitä Intimidatein, niin me ei ehkä vansatota sitä. Mutta jos käytetäänkin Crosschop, niin ehkä vansatotaankin. Tuolta noin. Jes, sinne tipahti. Niillä on tietyt IV-t. Okei, no... No mä nyt sit on yhden tapoin jo, mutta... Kokeillaan, jos me nyt sit nähdään niitä muita, niin... Otetaan ne talta, jos ne kerran immeisistä tykkää. Joka tietysti vähän huono juttu niille, koska sitten joutuu ikuisesti breedaamaan Pokemonien kanssa. Että jos ne enemmän ihmisistä tykkää, niin se on vähän huono diili niille. Siitä ei päästykään. Siinä voi galastella. Ja tässä on joku kalastusmies.
mä en ihan hahmota millä routella me ollaan, että mä voisin katsoa mitä voi tulla. Mutta eikä sinne mitään. Kyllä me kohta nähdään. Chincho! Brrrr. Onks teistä kukaan käyttänyt Chinchota ikinä? Mun mielestä se on niinku ihan kiva, kun se tyypitys on mitä on. Elikkä toi Electric Water, se on mun mielestä kiva tyyppiyhdistelmä. Tuo Chincho itessään on vähän... Niinku ei oo mitenkään ihan ihmeellisen näköinen, mutta sitten Lanturne on mun mielestä ihan hauska Pokemoni. Käytetään vaikka Smackis. Ainakin yksi myönsi, että on käyttänyt joskus Hardcoreissa. Siinä on kyllä niin vähän Pokemon vaihtoehtoja, että siinä varmaan joskus on pakko käyttää Lanturnia, jos sitä pelaa edes kaksi kertaa läpi. Ultramoonis käytti Lanturnia, Damagel aika meh. Okei, niin no. Se on aika kovasti powergriipattu, mitä pidemmälle ollaan menty. Ihan kiva Pokemon se on, ja se on jossain underused tai neverused, missä ikinä onkaan, niin ihan hyvä tankki sen tyypityksen takia. Mutta damage-osasto ei ole sitten mitenkään ihan paras mahdollinen. Tää on kyllä mukava kaupunki. Nenä meni punaiseksi, kun tuli niin kiva lahja. Tää onkin ihan mukavan näköinen paikka tälleen illasta. Käydään täällä näin. Ei kun tää on parturi, ei me täällä tehdä mitään. Mutta täällä on vaatekauppa. Mä luen hatun, tai jos mä otan hatun kokonaan pois. En mä oikein tästä diggaile. Saada semmoset kunnon Hawaii Amazinget päälle, niin kyllä kelpais. Water Absorbi voi olla sille hitten abilitynä, niin puhutaan vielä siitä Lanturnista. Love Disc Tank, no nyt kyllä kelpaa. Tää on kyllä ihan kivan näköinen. Pitäisikö meidän vaihtaa vähän tätä tyyliä? Me ollaan ollut tässä samassa koko ajan, et lätkästääkö nyt niinku jotain ihan uuden näköistä päälle vai millaisella mennään? Koska mun mielestä tää näyttää ihan kivalle. Ja sitten tää leppa teepaita on kans kivan näköinen. Vedetäänkö tyyli uusiksi nyt näin streamin kunniaksi? Täällä on tämmösiä peruslippiksiä. Joo, kyllä ainakin hyväksyntä tuli, että voitais vähän vaihella. Kumpi teistä näyttää kivemmälle? Tää leppäperrypaita, tää on aika tämmönen subtle, mutta tää väriteema on tämmönen mukava. Ja sitten tää muistuttaa vähän niitä ruutupaitakuvioita, mitä mä itse pidän välillä päällä. Kumpis ois semmonen, mitä lähdetään pildaa tästä semmosen ehkä vihreän väriteeman meille. Ja sitten, okei, leppaa siellä sanottiin useampi. Ja ruutua, että aina vaikee, että pitäis tehdä kaikesta aina äänestys. Mutta noita leppaa sanottiin ekana, niin mennään ekana sillä. Noin. Elikkä sitten, mikä tän lepan kanssa toimis? Eli meillä on tällä hetkellä mustat housut. No siis kyllähän sekin toimii, mut ainakin tää menee väriteeman puolesta. Tulee tämmönen tosi vaalee. Toimiiks nää? Vai mennäänkö niillä vaaleilla, vaan annetaanko olla mustat? Ihan vaan huudelkaa vaan jotain, niin saan jotain mielipiteitä, niin mä sitten arvon sen mukaan jotain. Eli tämmöstä seed, se tietysti toimii näin marjoihin. Tässä saataisiin vähän tämmöistä vihreätä tyyliä, jos haluttiin lähteä kokeilla. Siniset sopii, vihreät sopii. Eli, niin no, nää on vähän niinku molempia vihreitä sinistä. Mustat toimii repun kanssa, niin se sopii, mutta tää reppu varmaan vaihdetaan myös enemmän tai myöhemmin, koska mä oon pitänyt sen vaan nyt ton mustan tyylin takia. Okei, mennään tosta noin, ja sitten katsotaan, eli meillä on nyt tämmöset mustapunaiset
Eli tää on... Joo, kyllä me varmaan löydetään mukava. Niin no tää on samaa tyyliä. Miksei? Purple Grey. No niin, sitten tarvitaan lisää muotivinkkejä. Grey, jotta se menee paremmin ton paidan kanssa. Vai sitten green, jotta se on tosi samanhenkinen noiden housujen kanssa. Kumpaa me halutaan lähteä hakemaan. Onneksi täällä on monta muotitietoista avustajaa paikalla. Ettei juominkia harrasta. Vihreitä sanotaan. Mutta niin sanotaan myös harmaat. No, mennään nyt tällä vihreällä. Ne sai eniten ääniä tällä kertaa. Mutta me ollaan kyllä niin masseiset, että mä ostan myös nää. Ja sitten me voidaan vaihtaa niitä myöhemmin. Tää on itseasiassa ihan ok. Scout bag. Tää on mun mielestä tosi tyhmän värinen vihreä. No tähän me voitais ottaa ainakin tää grey. Noin. Heittän, oiskos meillä mitään sopivaa tähän näin. Halutaanko me vaihtaa lippikseen? No miksi ei? Mä en tajua mitä eroa. Miten tää on muka green? Onko se lippasin mukaan jotenkin vihreä? On kai minimisti. No, otetaan vaikka se. Tosta noin. Ja käydään vaihtaa se kengät vielä niihin vihreisiin. Vaihdetaan vaatteita. Näissä vaatteissa toi vihreä on tämmönen kiva värinen, varsinkin toi leppäperry, minkä värinen vihreä se on. Mut siinä se on niin iso kokonaisuus sitä mattavihreätä, jos olisi ostanut sen repun, niin se näytti kyllä rumalle. Mutta vaihdetaan noin kengät kuitenkin. Mitä väliä näillä sukilla on? Ei ilmeisesti mitään väliä. Noin. Nyt näyttää ihan hyvälle. Tää leppäperrypaita on tosi hieno. Et jos tämmönen niinku, löytyisi oikeasti kaupasta, niin kyllä mä tätä pitäisin mielellään päällä. Morjes. Nyt on kyllä erittäin erinäköinen tää hahmo, mutta tää on kivaa vaihtelua. Jossain vaiheessa, jos kyllästytään tähän lippikseen, niin käydään sitten ottamaan sitä kokonaan pois. Mutta nyt ainakin eroaa mukavasti tohon mun Sunin läpipeluun hahmon, koska tää on niinku ulkonäön puolesta ihan identtinen, mutta siinä mä en pitänyt ikinä hattua. Eli jos me pidetään tällä hattua, niin tää erottuu edes pikkasen. Haluatko vähän tupakkia? No hitto, ei itse, ei kiitos. Ai voi. Mitäs joku tiukka hieronta Primeapille? No huhhuh, kyllä toimii. Nonni. Kyllä kelpaa. Trumpiikki. Alolla fotoklubi. Venoshock. Vähän vois kyllä kiinnostaa. Nyt myös Low Sweep. Ai hitto, nyt vedetään tili tyhjäksi. Täällä on hyviä TM. Ihan sama. No niin, tästä näin vaan. Oho. Rahat loppu. Siellä ilmeisesti Oranguru sanoi do it, elikkä täällä oli vähän just do it -meininkiä tarjolla. Ei niitä huomannut ollenkaan. No ei, ihan sama. Ei kellään niistä kuitenkaan ole täysillä vielä se affectioni. Tonne mennään kohta, käydään tämä paikka muuten ekana läpi. Joo, siinä oli noita kauppoja ja tässä on tämmönen fotoklubi, joka on kyllä ihan tajuttoman rumiin nuo rakennukset. Ditto. Hei. Se vaan, di? Sit kysyi silleen, soo? Mitä mies? Niin, semmonenhan se olikin siinä sitten. No kyllä. Katoin vaan, että toi headsetin johto menee kunnolla, kun ei oo tottunut pitämään tätä tällä tavalla sylissä, kun tää on tällä hetkellä. Kyllä me näillä quickeillä voitais mennä.
Olis mahtavaa, jos pääsarjan peleissä olisi yhtä hyvä vaatevalikoima kuin Pokkenissa. Ihan totta. Siellä oli tosi paljon hienompia vaatevaihtoehtoja ja kustomisointeja kuin mitä Sunnyssa ja Moonissa on. Mutta se on kiva, että tästä on nyt tullut tämmönen pysyvä juttu. Että näitä voi tehdä niin kuin käytännössä joka pelissä nytten, niin se on oikein mukava juttu, että joka ikinen poikakouluttaja ei näytä samalle ja tyttökouluttaja samalle. Mikä me laitetaan Ditton nimeksi? Eka hauska tai hölmö, minkä luen chatistani laitetaan. It transforms into whatever it sees. If the thing is transforming into isn't right in front of it, Ditto relies on its memory, so sometimes it fails. Transform Pokemon. Tuot tuli kyllä hämmentävän hyviä vaihtoehtoja, mutta mennään ekana tuolla ensimmäisellä, laitetaan seuraavalle tuo seuraava. Siitä sitten. Tuonnehän voi laittaa oikein vielä tuon välinkin ja katsotaan, jos katsotaan hienoja erikoismerkkejä. Noin. Kyllä kelpaa. Mä haluan nopea katsoa, mikä nature täällä on. Jolly. No se on itse asiassa hyvä. Hyvä nature. Mua harmittaa, että sitä Pokkenia ei sitten tykännyt pelata enempää. Mallovilta hae jotain herpejä. Just. Kun ei se kuitenkaan se Tekken henkinen taistelutyyli ollut yhtään mun juttu. Et enemmän mä tykkään Street Fighterin tappelumekaniikoista. Ja vaikka senkin mä ostin silloin tammi-helmikuun vaihteessa sen Street Fighter Arcade meininki editionin, niin en mä sitä hirveästi ole pelannut. On ollut niin paljon muuta pelattavaa ja ei oikein huvita opetella ihan super täysin jotain tappelupelejä muuta kuin Smashia, että sitä edelleen kasuaalista voi välillä mäiskiä. Mutta ei kyllä huvita opetella niitä enää samalla tavalla kuin mitä on tullut joskus grindattu jotain pelejä. Okei, tää on joku ulkomaalainen, joka haluaa jotain Pokédex entryä. Mä en ymmärtänyt yhtään. Miten Street Fighter eroaa Tekkenistä pelattavuudelta? Mä en ehkä ala kyllä nyt Pokemon-videoa selittämään, mutta siinä on ihan siis niinku selkeä ero, että miten ne pelit toimii. Ja kun siinä on se 2D ja 3D-osuus, niin se olisi voinut olla vaikka sitä pelkästään jompaa kumpaa, eikä että se olisi vaihdellut välillä. Ja sitten siinä oli aika pitkiä näppäinkompoja, mitä piti muistaa, niin se ei ole ikinä ollut semmonen, mistä mä oon tykännyt, kun ne unohtaa niin helposti, jos sitä on pelaamatta. Et sen takia Smashissa mä tykkään niin paljon siitä, että kaikilla hahmoilla on samat näppäimet, mut sitten ne pelaa eri tavalla. Niin se on mun mielestä tosi kiva systeemi. Should I risk a broken heart, should I not, and live uncertainty? Mitä hittoa? Voiko se olla? Z-rinkulla. Osaatko Z-movea? Auta minua. Okei. Okay. En uskalla kertoa tunteitani, mutta ehkä joku Z-liike auttaisi. Onko meitä valkkaa, minkä Z-liikkeä mä näytän? Ja siis, ei mulla oo niitä kristalleja, niin et sä kyllä pääse semmoista näkemään nyt ollenkaan. Mä olen hyvin pahoillani, mutta mä en pääse näyttämään sitä nyrkytys-Zetaa sulle nyt mitenkään. Tämä ei tule tapahtumaan. Glamperli. Brick breakia. Okei, okay, ihan hyvin se siihen uppos, mutta sieltä tulee tommonen kunnon seinä eteen. Tota ei pystytä rikkomaan edes sillä brick breakillä, koska se ei oo reflekti. Täs cross choppi. Se on kritattais se. Ei näköjään. Siihen uutta seinää pystyy vaan. Kyllä me varmaan tästä näin
On Street Fighterissakin silti tosi paljon sitä opeteltavaa mun mielestä, että ehkä mä vaan sitten osaa asennoitua niihin ei-smässi-tappelupeleihin silleen, että sitä jaksaisi opetella niinku tosi paljon. Mutta on siinä Street Fighterissa, jotka ei ole vähän aikaa pelannut, niin en mä enää muista, mitä niitä juttuja tehdään. Tappelupelit, niitä on kiva kattoa ja niitä ois kiva osata, mutta se, että kun pelaa niin monen muunkin genren pelejä, niin sitten vähän jää kakkoseksi semmonen grindaileminen, että opettelee vaan ihan villisti jotain tiettyä peliä. Käydään sitten vielä näissä kahdessa rakennuksessa. No pass. Hitto, ei saada mennä. Olivia tässä. Jep. Ei muuta kuin meidän Memorial Hillille. No sinnehän siis me ollaan menossa seuraavaksi. Hei. Yllättävän kauan piti venäällä, että se tulee tuolta. Pääs. Nyt saadaanko nyt mennä? Tai jotain medisiiniä. Oho, kaksi potioni. Pääs. Tää on hauskaa dialogia tehty tuolle nosepassille. Tai propopassille. Täällä kaikki puhuu tyttö- ja poikaystävistä ja sitten täällä tämä nörtti vaan kuolaa dianssien perään. En tiedä, miten pitää reagoida. Me voidaan saada joku fossiili. Tää vissiin maksoi ihan hullusta. 7 dunssia, jo ei mulla riitä. Ei se hirveen paljon Pokemon maailmassa ole, mutta kaikki mun rahat meni. Mitäs sä myyt? Okei, tai myydään vaan näitä kiviä, joita meillä on jo kaikkiin paitsi Leafiin. Nyt sniikataan tästä jäbän ohi. Mhm, siinä on jotain kiviä koreissa. Ja täällä on taas tää, että haha, ne on tosi suosittuja sikkunaisten keskuudessa. Just joo. Ja tämä oli tämmönen legit elävä malli, ja noin loput on tollasia leluja. Tää en miten voi tähänkin olla lelu, mutta se on joku akku sitten sisällä. Tännekin on liimattu näitä, jep. Ihan mukava kämppä. Kuinkahan outoa on olla silleen niinku olla toi stuffuli, että on täynnä näitä stuffun leluja. Ei tuot, mennään kyllä makailee tähän näin. Äkkiä karku, ettei kukaan huomaa. Noniin, tämä kaupunki on nytten ravintolaa lukuun ottamatta tutkittu, jonka jälkeen me lähdetään sinne Memorial Hillille, eli vaikuttaisi siltä, että me päästään siihen kohtaan, mihin mä halusinkin, tai toivoin. Ja okei, täällä on menty leveleissä ihan kunnolla ohi. Tää on just tää sivuefekti siinä, kun laittaa päälle sen set-tappelutyylin, että sit unohtaa vaihtaa sitä etumaista Pokemonia. Joo, nyt ei kyllä huvita ottaa mitään safkaa. Ja siitä vaan noita toteemitarroja talteen. Muntsu nunts. Okei, siinä oli jotain ihan ny meta meininkiä. Joo. Teille ei oo mitään fiksua sanottavaa. Käydäs tuolla yläkerrassa selvissiin se. Mallovi ehkä kikkailee paikan päällä. Kiave antoi minulle magmarin. Kiva juttu. Magmaa. Se ainakin tietää, mistä se tykkää. Täällä ei ole mitään. Enkä saa mennä edes nuky. Se oli kyllä hirveätä tiisaamista. Noin. Lähdetään sitten tuolta Centerin kautta sinne Memorial Hillille käymään. Katsotaan, oliko täällä kellään mitään jänskää. Mutta jos ei, niin sit lähdetään sinne ja avataan toi lista esiin, että mitä Pokemonia sieltä voi saada tällä kertaa. Auta minua, näytä huut. Okei, hyvästi. Täältä löytyy... Ei mitään. Vedetään syödä pienet juominkit tähän väliin. Laitetaan pinappia, se on hyvä.
hankin ne rahat siitä toisesta ditosta. Aa, okei. Elikkä niistä kaikista saa rahaa erikseen. No mehän käydään pyörähtämässä siellä sitten. Siellä poliisiasemalla. Kukahan tuonkin äänen on nauhoittanut? Nyt pitäisi saada vähän tätä Pokemon ääniefektejä ja sitten äänimies on ollut silleen, jes, pääsen tekemään jotain supersiistejä Pokemon juttuja. Mitäs pitää tehdä? No sit kun se pelaaja menee sinne tota niin safkapaikkaan, niin sun pitäisi tehdä semmonen sitä varten, jos se ostaa juomista. Ja ei ollutkaan yhtään semmonen, mitä luuli. Terve vaan. Herpseller Ditto. Kyllä. Ihan hirveen laitonta meininkiä. Oho, hyvät rahat tuli. Onks ne kaikki täällä saarella? Ainakaan täällä kaupungissa ne ei ollut kaikki. Saisin vaan rahaa slurp-ääneen nauhoittamisesta. Sitä vois kyllä tehdä ihan niinku koko päivä työksi. Hei. Ja nyt oli erittäin vahva fiilis, että täällä oli jonkun asteista luuttia jossain päin. Pitää aina tolleen on-off rämpytellä. Onks se niinku tyyli tässä? Rava. Oho. Ihan raakana vaan. Okei, tossa. Kaikki on siinä kaupungissa. Poliisi kertoo seuraavasta aina, kun uuden on löytänyt. Okei, se menee sillä tavalla. Että niitä ei voi kaikkia löytää silleen putkeen, vaan ne pitää tulla yksi kerrallaan. Selvä homma. Sieltä vähän matsia kehiin. Ja tässä vaiheessa tehdään pieni nettisivujen tutkiminen. Joo. Elikkä me ollaan menossa... Tää oli Route 9, missä me pyörähettiin äsken. Ja sitten... pitää ihan laittaa googletukset valmiiksi tänne näin. Pulpopedia. Sitten tää oli Memorial Hill. Noin. Välillä vähän vaikea löytää näitä ilman, että laittaa suoraan sen oikein nimen hakuun. Noin. Nyt löytyy lista, mitä täältä pystyy tulemaan. Pippuup. Tällähän oli kivasti kaksi Pokemonia, johon Rocktombi on molempiin superia. Tästä näin vaan. Kunnon paketti päähän ja menoksi. Se kuulostaa hirveän pettyneellä, kun se häviää. Sieltä tulee leveli. Kohtaan 100 speediä. Väsyttää. Siinä ei ollut mitään. Täällä on kaveri ja löytyy myös Pärinä-orbi. Elikkä täältä pystyy tulemaan vaan kolmenlaista Pokemonia. Täällä on Zubattia 20, Gastly 50 ja Fantumpia 30. Tää on vissiin eka kohta tässä pelissä, milloin Fantumpia voi tulla. Joten siinä mielessä ihan mielenkiintoista, että semmonenkin täältä voi tulla. Mutta muuten ei mitään mainittavaa. Zubattia ja Gastly on saanut jo kauan aikaa. Joltsikka. Laitetaan Rocktombia. Fantump on ihan kiva. Mun mielestä se on myös se... Mä en suoraan sanottuna muista nyt edes ulkoa, mikä sen tokan muodon nimi oli. Muistan Gourgeist ja tällaista. Se oli Trevenant. Joo, sillä oli tosi siisti nimi. Tän baitti. Mä oon muistaakseni yhden kerran käyttänyt tuota Trevenanttia. Se oli Metsuri-niminen. En tiedä, mitä mieltä siinä pitäisi olla. Se vissiin sit vaan tappuu omia kavereita hirveästi. Kyllä, nyt on kovemman muotoista puslettamista täällä näin. Ja se nyt kun me kerran vedettiin tili tyhjäksi, niin... Steelwing. Ehkä. Fantum kannattaa napata, koska sillä on treidi myöhemmin. Jos semmonen tulee vastaan, niin miksi ei? Tuota.
Tehdäänkö me Fury Cutterilla mitään? No, ei varsinaisesti oikein Steelwingilläkään, joten ei opeteta nytte. Aerial Ake. No, Aerial Akehan me voitais nyrkylle laittaa. Sitten se voi tehdä superia noihin. Tehdäänkö me Crosstopilla mitään, jos meillä on Brick Break? Mitä mieltä ootte? Siinä on niin vähän PP:tä ja sen osumismais on 80% vaan. Heitäänkö vaan Crosstopin päälle? Kun on meillä parempi coverage, että meillä on nämä muut. Ja sitten ottaa jomman kumman fightin pois. Nautitaan vähän juominkia sillä aikaa. Että oisko hyvä idis? Joo, laitetaan Crosstopin päälle. Noin. Saadaan vähän hyötyä näistä meidän just tuhlatuista rahoistakin. Ja Aerial Ace on varmaan parempi kuin Wing Attack, koska Aerial Ace voi mennä ohi. Wing Attack on enemmän PP:tä, mutta ihan sama, jos tässä on tämmönen, että on muuten käytännössä sama isku. Noin. Sitten Bulldoze, kyllä. Ei muuta kuin lisää iskuja nyrkylle. Ja mikäs me otetaan nyt pois? Lisää kysymyksiä. Koska Bulldoze on semmonen, minkä mä ehdottomasti haluan tälle. Mä tykkään Ground-tyypin iskuista. On kiva olla superia rockkeihin ja steeleihin ja fireihin ja poisoneihin ja en tiedä kuinka oliko se steelien superia, mutta ainakin rockiin taisi olla. Onko mitään idiksiä, että minkä tilalla se voisi mennä? Smackdown on tällä hetkellä näistä tehottomin, mutta Dark-tyypin iskuja on myös tosi monella tiimiläisellä jo. Onko kova kysyntä kummallekaan näistä Thiefin päälle? Laitetaan siihen. On Steelin superi. Okei, no niin. Low Sweep. No johan nyt paranee. Venus Shock. Tää on tosi hyvä. Voidaan opettaa se tälle kuumotukselle ennen kuin saadaan sille tuo slutkepomppi. Pahoittelen, jos kuuluu, kun lyön pöytää vahingossa. Laitetaan Sucker Punch päälle. En mä tiedä, halutaanko me sitä. Joo, pistetään sen päälle. Täällä on liikaa fyysisiä. Noin. Jes. Nyt on ihan hyvät päivitykset tehty. Heitän vielä noin iskut oikeaan järjestykseen, että niitä on helpompi käytellä. Elikkä täällä on nyt ihan hyvin noin. Mut sitten Venosokki on stäbiä, niin se nousee tonne ylemmälle osastolle. Ja sitten nää saa olla näin. Joo, no niin. Nyt on hyvin. Ja Sisu saa nyt pyöriä vielä vähän aikaa tuossa kärjessä. Tässä on joku itemi. Ihan varmasti me varmaan jotain tänne missataan, kun mulla ei oo sitä item finderia päällä, mutta saadaan niin paljon kamaa kuin pystytään. Ja ei me kuitenkaan TM:ää missata, joka on se kovin juttu mun mielestä ainakin. TM:n löytäminen on aina kaikki hauskinta. Varsinkin just tässä vitosgenestä plus eteenpäin, kun ne on tuhoutumattomia, niin se tuntuu niin kuin tosi hyödylliselle palkinnolle, että saat oikeasti joku isku, jonka voi opettaa pysyvästi kaikille. Eikä että jälösi Thunderboltin, että en mä viitti opettaa kellekään. Siinä napataan Duskballi talteen. Pitää jossain vaiheessa käydä ostamassa niitä quickkejä vähän lisää, jos niitä pitää jatkossakin heitellä. Okei, nyt kyllä kysytään aika hurjia. Mikä Pokemon sopii hautaan? Tää on joku hiton kultisti. Furfrou. No tää ainakin sopii hyvin. Mä mielellään hyi hitto, tää on vielä tämmönen näkönen. Joo, hyi. Tämä sopii oikein hyvin hautaan, jos nyt kerran tästä puhetta tuli. Nyt tehdään se ihan trash. Vedetään se vaan maksimidamagea. Ennen vanhaan piti miettiä TM:n käyttöä, nykyään ei tarvi miettiä. On se nyt siinä on enemmän sitä, että mitkä iskut sä haluut sille Pokemonille ja sitä voi testailla. Eikä että kehtaanko mä käyttää näitä ikinä, joka oli se huono puoli, mikä siinä tuli. Jatketaan vaan läpällä. Meillä on toi Confuse päällä, mutta kokeillaan.
Joo, ei muuta kuin tästä näin vaan. Konfe alas. Kuitenkin lähtökohtaisesti aina tuommoisten kertakäyttöesineiden saaminen on aina tosi kysymysmerkki mun mielestä melkein missä tahansa peleissä, kun sit sitä ei käytä koskaan. Eli se on semmosia, mitä voi ostaa loputtomasti. Taas siimurit onne noin. Alkaa olemaan hyvin tasaisesti nämä tiimin levelit. Ja tuliko tässä jotain, jotain treenertipsiä jo. Täällä on tämmönen ei-skullilainen. Tämä mun arvio pitää aika hyvin paikkansa, että mihin asti mehitään, kun on vielä, ei ole enää hirveästi tätä routea jäljellä ja meillä on vielä aikaa jäljellä kuitenkin. Ariados, tähän sopi oikein mukavasti. Täältä laitetaan vaan siimuria kehiin ja sitten vetästään Aerial Aceillä se pois. Katsotaan minkälaisia Pokemonia sillä Olivialla sitten on. Sillä oli muistaakseni se Midnight-versio tosta Lycanrockista. Ja sitten siinä animessa sillä oli Probopass. Mutta katsotaan mitä sillä oli täällä nimittäin. Tai mitä sillä tulee olemaan, koska voi olla että niitä on vaihdettu. Ai ja nyt tulee pelin paras kutskene. Hei pojat, älkää tulkaa antaa meille ongelmia, bebe. Pysyt jähmeenä. Residentti on sitä mieltä, että Chiefi on sitä mieltä, että Aateri ei ole pahis. Hei, täällähän on mukava boitsu. Ei muuta kuin pistä turpaan. Synnyimme valmiina. Tätä kehtaan hieman epäillä, mutta en uskalla enempää. Niin, slow key Pokemonia siellä näkyy taustalla. Rattikate, mallia uusi. Siimuri, mallia vanha. Turpasauna, mallia perinteinen. Nelinkertaista superia sinne meni. Pum pum pum, se on siinä. Ei ollutkaan läppänderos. Ei ollut tällä kertaa. Pum rum pium. Hävittiin täböä kineettistä jotain. Kinecti. Oi ei. Kiitoksia, Ipana. Tätä Real Coweri. Juu. Saat jotain kivaa. Tule Grand Resortille. Okei. Mutta okei, mä en sano nyt mitään. On vaan, että hei, tuuppas tonne Sedan hotellihuoneeseen, niin saat palkinnon myöhemmin. No niin. Eihän siinä. Toi velin hemmetin mun mielestä tyhmän näköinen toi Faba. Että ihan niin kyllä vapaaehtoisesti hänen hotellihuoneeseen lähtisi. Ja nytten ollaan ainakin eri paikassa kuin täällä Memorial Hillillä. Akala Outskirts on sitten seuraavana. Ja täältä tulee seuraavanlaisia Pokemoneja. Avataan tuohon lista taas valmiiksi. Noin, nyt on lista auki. Täältä pystyy tulemaan yöllä ratikeittiä 20. Ja sitten yöllä vingulia 50. Kylläpäs niitä pyörii yöllä täällä paljon. Olispa niitä silleen oikeesti näkyvissä täällä, niin olisi hauskan näköistä, että siinä sitten niitä vaakkuis tai rääkyis, mitä ikinä nyt noin lokit tekeekään, niin näkyy siinä pyörimässä täällä, niin se olisi oikein hauskaa. Sitten Natua tulee 20 päivällä, Nosepassia 15%, Gamsuusia 20 päivällä ja Stuffulia 15%. Täältä tuli Natu otettua mukaan, kun halusi testata. Okei, mitenkäs se vörkki? Mun mielestä Satu ei oo hirveen hyvä, mutta on se tullut kerran vai kaksi käytettyä. Ei ole mitenkään ihan superälytön. Katsotaan sitten vielä, täällä on jotain herkkua. Leech Life on kyllä itse asiassa hyvä. Krystalliseksi Satu ei oli kyllä hyvä. Okei. Hyvä, hyvä. Ei sitten varmaan vaan saanut itse sille tarpeeksi hyviä iskuja tai jotain muuta, niin
ei oikein ajanut asiaansa. Kyllä se kykeni vetää turpaa porukkaan. No se on tärkein. Että pääsee testaamaan vähän uutta ja sitten se oli ihan turha. Se on aina hyvä yhdistelmä. Sitten kalastamalla täältä voi saada magikarppia 55 pinnalla. Sitten Wishiwashia 40 ja Chinchouta 5:llä, tosi pieni. Mut sit se muuttuu 3:5:ksi, jos kalastelee semmoisessa kuplailukohdassa. Ja sitten täältä Honetskia voi tulla keskiviikkoisen Island Scannilla. Okei, no sehän on mukava juttu. Honetski on kiva Pokemoni. Aika monet taitaa siitä tykätä. Crabrawler ei selkeästikään tykkää lemmen osoituksista. Se vastaa kaikkien elämänsä ongelmiin nyrkillä. Voi voi. Isänmaa. Laitetaan tuolla uusi tämmönen samanlainen. Rauhoituppa nyt, niin viedään sut poliiseille. Oliko toi jätkän nimi Kenji? Mitä muuta Pokemon oli miettimässä tähän tiimiin? oli mietinnässä. Totta noin. Mä voin kohta yrittää avaa jonkun listan, jos mä löydän semmosen, mistä ei oo karsittu niitä kaikkia. Hypätäis tästä. Okei, tää oli vaan tämmönen. Ite en ikinä oikein käytä special attackereen, niin ihan kiva vaihtelu. Okei, mä ite yritän ottaa aina silleen, että mulla on vähintään saman verran fyysisiä spesiaaleja, ellei jopa enemmän spesiaaleja, kun tuntuu ainakin omaan pelityyliin spesiaalisuut vähän sopivammille. Tai ne Pokemonit, jotka niitä oppii, niin siitä sitten tulee vähän monipuolisemmin. Mulla on muutama täällä, mitä mä olin merkannut ylös näitä Pokemoneja, mitä oli mietinnässä. Niin no, ainakin mä olin miettinyt, sen mä taisin sanoa jo siinä ihan alkupuolella joskus, että mulla oli tarkoitus ottaa Slowpoke-tiimiin, mutta siinä sitten tuli enemmänkin ongelmia, kun se tiimikokoonpano vähän sitten meni, miten sattuu. Mutta se oli mietinnässä, se mä otan joskus tulevassa pelissä. Sitten tässä on tämmönen lista, mihin mä olin kirjoittanut kaikki, mitä oli ehdoteltu jossain aikaisemmissa riimeissä. Täällä on Wailord, Ursaring, Marowak, Gliscor, Drapion, Colisopod, Spiritomb, Jan Megafrost, Lass, Alolan Marowak, Pangoro, Weavile, Absol, Crocodile ja Mimikyu. Ja Mimikyu oli myös mietinnässä, mutta sitten kun tuli tarpeeksi mietittyä niitä, että miten mikäkin toimii ja muuta, niin tuli sitten päädyttyä siihen Gengariin. Ja se Mimikyu saa tosi myöhään. Laitetaan siitä HP täyteen kaikille. Ehkä se selvit ilman 7 HPtä. Ehkä se pärjäile sen verran. Ja siinä on. Ei ollut eksekuuttoreita. Vai että Gladioni puhui sinusta? Et näytä kumis pessulle. En muistanut, että tämmönen oli täällä tulossa. Onneksi hiilasen. Blumeria, tämä on kyllä. Oi voi. Skullin tyhmin tyyppi. Minä veden sinua Durbaan nytten, kiehkie. No. Katsotaan, miten Tytsylle käy. Tätä pääsee kuulemaan tosi vähän tätä musiikkia. Ja sulla on 2 Pokemonia. Kyllähän nyt adminilla pitäisi ehkä vähän enemmän olla. Ainakin itseään kunnioittavalla adminilla, mutta kyllä varmaan 2 selviää. Ei selviä. Laitetaan tuolta Ice Windi. Wing Attackilla aloittaa, teki yllättävän hyvin damagea. Tuolta laitetaan Ice Windi ja se tekee aika huonosti damagea. Kerran testasin 6 Smearglen ja sitten HM Orjien tiimiä, niin kyllähän sillä pärjää. Okei. Ihan hauska tommonen spessuruni. Mulla on ollut kanssa mielessä, että mä halusin jossain vaiheessa tämmösen monotyyppirunin. Että jossain vaiheessa tekis semmosen. Täytyy varmaan harkita siinä vaiheessa, että
jos tota niin, ei ole tullut jotain uusia Pokemon-pelejä vähän aikaa, ja sitten ei huvita tehdä nyt silloin Nuzlockea, että tekisi semmoisen, tekisi läpipeluun jostain Pokemon-pelistä semmoisella monotyyppitiimillä. Että ainoa peli, mihin mä oon miettinyt semmoista monotiimia, oli Platinumien silleen, että olisi Steel-tiimi, koska siellä on tosi hyvin niitä vaihtoehtoja. Mutta enpä tiedä, minkä pelin kohdalla sitten toteutui. Se on semmoinen mielenkiintoinen idea, kun sama pelihän sitten on kuitenkin taas läpi. Ja ei ole Nuzlocke siinä tapauksessa. Normaal-tyypin runi vedetty Y:ssä meni aika hyvin. Mitä Pokemoneja sulla oli siellä jossain kysyä? Minkälainen normaal-tiimi oli? Ihan hyvin noin sai hommia aikaisin, noin on kaksi Pokemonia, mutta silloin vaan kaksi. Helmi napautti yhden levelin siellä. Pikkasen tuli kaikkea. Voi voi. Magneton, Steelix, Kissor, Probopass, monia muita hyviä vaihtoehtoja. Ja sitten on just tota niin, jos katsoo legendaarisiakin, niin mun mielestä Heatran oli siellä, mutta se on ihan super endgame meininki. Mut sit on vielä niinku Lucario. Ja sitten Bronzong, et siinä on useampi hyvä Steel-Pokemoni. Ja sitten vielä toi se Sheldon, se mikä Bastion, niin se on kanssa Steel. Siinä on monta vaihtoehtoa. Ja siellä oli ollut tosta noin. Bibarel, Diggersby, Tauros, Farfetch, etten oli Pyroar ja normaal sähköpokemon. Niin se Nipsu. En mä muista, mikä sen nimi on. No, täällä ollaan. Ruins of Tuklyfe. Steel on muutenkin erittäin hyvä tyypitys, niin ihan kiva run ois. Kyllä. Teen Ultramoonissa käytti pelkkiä Dark Ghost ja Poison tyyppejä. Eli se oli tämmönen Tuki. Lisäksi nimesin suurimman osan. Joo, tottakai piti olla tällainen tietty teema niissä nimissä. Helioptile, kyllä, Nipsuhan se oli. Tulin Neppyn vuoksi tänne selvittämään juttuja. Sitten ai hitto, no niin, kiitos hiileistä. Just vedin potionit. Tai joku Pokemon, niin se ei tiedä ikinä, että milloin tulee tämmönen autohiilikohta ja milloin ei. Niin sit on silleen, että no nyt äkkiä pumpataan kaikki revivet ja muut. Et ennen kuin tulee bossi, etukin, että hei, mä voisin hiilata etukäteen. Ja sit välillä ei. Niin, joo, tämmöstä. Ilmeisesti tämä Olivian designi oli liian mehukas siihen animeen, koska se oli takki päällä siinä. Mutta tässä näköjään voi olla ihan hyvin tämmönen läpinäkyvä paita. Ja niin pienet housut kuin jalkaa saa. No niin, ei muuta kuin hardest in halolla. No niin. Sitten Grand Trialia kehiin. Just. Sitten teleportataan toisinpäin ja sitten alkaa matsi. Mielenkiintoinen valinta. Anorif. No vaterkunnillahan me voidaan aloittaa. Ja tuolla tuli ihan hyvä idea, että voisi vaikka joskus just striimailla jotain tuollaista erikoistiimiläpipeluumeininkiä. Pidetään se mielessä sitten tulevaisuuden varalle, että jos ei tänä vuonna toteudu, niin ehkä ensi vuonna tai tämän tyyppistä. Sinne tipahti. Ja sitten on Lile. Okei, ihan hauska, että näitä fossiileja. Ja tuota noin. Tähän varmaan taisi toimia Ice Windi. Ja voi olla, että tää helmi kyllä nyt feintataan. Joo, kyllä Ice Wind on kyllä tosi huono iskunäkö ja se ei tee mitään damagea. Speedi tippuu ja Giga Draini. Nonni, hyvästi helmi. Siellä lepää.
lileppi söisit. Tuota noin. Simribö. Kyllä me varmaan otetaan sisu. Ei Simurilla oikein tämmösiä iskuja, mitä me haluttais käyttää. Ja Rock tompataan menemään. Mä tykkään Lilevistä ja Gradilystä. Ne on kyllä siistejä pokemoneja, vaikka harvemmin just tulee tykättyä niistä tosi tankkipokemoneista. Että iso osa suosikeista on just vaan niitä, että on kova damage. Mutta sitten sekaan mahtuu välillä myös noita, ettei mikään Gradilö tai Lilev mun lemppareita on, mutta kivoja ovat kuitenkin. Ja jännä toi tyypitys, kun se on Grass ja Rock. Mä en muista nyt tälleen ulkomuistista, mikä siihen on superia, mutta se on yllättävän OK-yhdistelmä. Toi kyllä nyt vetää minua turpaa toi Gigadraini nyt. Otetaan sit ihan kunnon asettaa se sille. Tapellaan oikeesti. Nyt tulee varmaan heti Ancient Power. Predikti. Ei tullutkaan. Ai ja 9 HP:tä. Kyllä tekee pahaa. Kokeillaan vaikkapa Airslessia. Ainakin se on bugiin superia. Tai bugiin kuin Crashiin. Joo, olihan siellä toi Ancient Power siellä. Mutta hyvin me se kestetään. Ja Bug ainakin superi. Okei. Niin Rock ei resistaa sitä. Noniin. Hyvä, hyvä. Sieltä saatiin. Se tiputettua. Se kesti tosi hyvin damagea. Nyt on Lycanrockki. Onks tää se Midnight-malli? On. Sulla todennäköisesti on jotain kivijekkuja. Mutta ehkä mä yritän silti Bug-bossata sitä kerran. Baitti. Kritti ei ollut flintsi hyvä. Ei tipahtanut ygöisellä ja meillä nyt ei satu olemaan priority-iskuja, joten voitais tehdä nytten. Ei kyllä tekis mieli vaihtaa kummutukseen. Vaihtaa vaikka Nyrkenheimiin. Joo, kokeillaan sitä. Sieltä tulee supermotion, okei, se osaskin hiilata. Ei ole ikinä ihan varmaa, että ketkä hiilaa ja ketkä ei. Kyllä me Brick Breakillä mennään. Tuo on kyllä on tosi kiva, jos on mahdollista käyttää noita shineja läpipelutiimeissä, kun silloin ne saa kunnolla screen timea, ihan niinku virallisesti screen timea, eikä niitä voi käyttää omaks iloks, vaan se, että on hauska päästä näkemään sitä enemmänkin ihan tuolla YouTube-puolella. Timantit kiltää vasta, kun niitä hinkkailee kovasti. Mitäs täällä nyt oikein lorea tulee? Saatiin Continental Cruise. Ja se oli siinä. Olikohan täällä saarella vielä muuta tekemistä? Niin on se, siellä on se uimaranta vielä ja se hotelli, mutta se on aika lyhyt skenaario. Montas kertaa me zoomallaan vielä tämän muotoja. Vähän ouden näköinen eka kerran, kun näkee ton shiny masinan, kun kyllä. Kun ne ekat muodot on punaisia, sit tulee tommonen hopee, harmaa, vihreä, että se muuttuu se sen väriteema ihan kokonaan. Manner Muserrus. Siellä on hyvä suomennos. Siellä höpötellään nyt niistä legendaarisista lore-jutuista ja piu piu. Sitten ei muuta kuin hotellille päin. Todennäköisesti. Jännä, että me ei törmätty nyt ollenkaan tämän 2 tunnin aikana niihin siihen psykoäijään ja siihen toiseen. En muista niiden molempien nimiä. Kun yleensä ne oli tullut silleen tosi tasasta vauhtia koko ajan vastaan. Mutta nyt ne on varmaan väkertämässä jotain omaa pientä kivaa. Kylläpäs nyt hymyilyttää tulla torrakätillä tähän kivitrajaliin.
mä taidan lähteä menemään. Mennään tohon noin ja katsotaan, jos me löydetään ne loput ditot vielä. Harmi, että mä nyt teurastin sen yhden, mutta mulla ei jotenkin tullut mieleenkään, että mä voin napata poliisin pokepalloa. Jotenkin meni ihan ohissa sitten. Okei, elikkä sinne ravintolaan. Laitetaan siihen Taurus alle näin ja mennään tutkimaan tilannetta. Poliisitapaus. Mutta ei niin poliisitapaus, että poliisit menis sinne itse. Onkohan se toi kokki? Joo. Ditotototototo. Cooking up trouble täällä ilmeisesti. Nyt ei auta muu kuin laittaa täältä. No ihan sama mikä Pokemoni, mutta laitetaan täällä näin Quick Balleroista lisää. Hyvin nää jää kiinni. Niin ei tiedä mitä Ramsay tykkäis siitä, että Ditto on kokkailemassa. No se ei kyllä nyt tohon Quickiin jäänyt, joten nyt pitää tapella oikeesti. Miltäs tää Brutal Swingi näytti? Tää on kyllä kiva näköinen isku. Fury Cutter. Okei, semmosen päätit tehdä. Mä kyllä teen uuden brutaalin heilautuksen. Aivan meillä on joku speedstai tästä tällä hetkellä menossa, niin... Niin, hän pääsi lyömään sinne sitten ensimmäisenä tällä kierroksella. Mikäs palleroinen me tähän laitetaan? Pitkä varmaan tähän nettiboolilla mennään. Oho, ei kiinnostunut yhtään. Kyllä me Brick Breakin kestettiin. Pitäis me ensin ottaa niinku ihan kovat panokset. Ultra palleroinen. Nyt A-ta tai B-tä niin kovaa pohjassa, että se jää siihen sormeen kiinni. Silleen tuli tehtyä pieneen. Miten tää ei nyt oikeesti jää mihinkään? Mikä on homman nimi? Haetaan uusi ultrapallo. Mä luulen, että nää kaikki tulee menemään silleen nätisti. Että lätkästään vaan quickit kaikkeen, mutta tää ei näköjään jää millään. Jos se ei jää seuraavaan, niin mä tapan sen. ihan näin kylmän viileesti. Meillä on tiimikin ihan paskana. Kätsäreitti on suht korkea tai matala tai kummimmäisyys pitää ajatella. Noniin, tää on mun viimeinen ultrapallo. Jos ei jää siihen, niin sitten Ditto ja kaikki sen tiimikaverit kuolee. Ihan tämmönen pieni varoituksen. Okei, noniin. Sinua on varoitettu, tai oli varoitettu. Koska meidän tiimi on ihan paskana. Me kuollaan tälle. Ja toi on varmaan nyt vielä nopeampi, joo. Yes, teki niin vähän damagea. Sillä oli Focus Band, no niin, no sehän sitten ratkaisi tämän skenaarion. Aktivoit jokan kerran ikinä. Noin. Elikkä nyt meillä on yksi panttivankina ja loput niistä tapetaan esimerkiksi, että ne muut tajuu, että kannattaa luovuttaa. Oho, olen myöhässä. Oli liikaa hyvää ruokaa, niin en mahtunut ovesta ulos. Ja tällaista tällä kertaa. Lähden itse ihan kohta paistelemaan kebappia tuonne keittiön puolelle. Ei mitään semmoista super parasta mahdollista, mutta sitä ihan hyvää varmaan tulee kuitenkin. No sitten ei muuta kuin, että saadaan rahat tosta noin 20 tonnia. Hyvin tulee rahat takaisin. Koni City, what? More people feel less stiff. Täh? Onko se nyt joku tanssia sitten varmaan tai jotain? Tai joku... Ei kun niissä on se hieroja. Mitä hittoa? Miksi Ditto muuttuu hierojaksi? Tää niinku... Tää jotenkin hemmetin häiritseväksi muuttuu tää lore tässä. Mä en tiennyt, että Ditto voi muuttua ihmiseksi ennen tätä. Tai jos tiesin, niin... Mun mielestä ainakaan Pokemon peliisestä ei oo käynyt aikaisemmin, että animessa tyylin ehkä joo. Mutta mun mielestä peleissä on pysynyt niinku ihan puhtaasti siinä, että se muuttuu vaan Pokemoneiksi. Mut mikähän
niinku järki tässä on nyt sitten, että heti kun Ditto muuttuu hierojaksi, niin yhtäkkiä niinku täällä on vähemmän jumissa olevia henkilöitä, että onko se parempi hieroja kuin se alkuperäinen. Että onko tää hemmetin Ditto niinku hyvä hieroja vai? Tää varmaan joku gentle nature sitten tai jotain tän tyyppistä. Okei, Ditto on animessa ja näin poispäin muuttunut. Mutta ei oo muuttunut ikinä tuolla näissä peleissä ennen. Niin mä en jotenkin olettanut, että täällä on oikeesti ihmisiä, jotka muuttuu semmoseksi. Tai ihmisiä, jotka muuttuu Ditoiksi. Se olisi kans tosi jännää. Mutta ei oo täällä niinku in-game ikinä ollut Dittoja, jotka osaa muuttua ihmisiksi. No tää osas olla ihmiseksi, vaan sitten on tappanut tää muuten, ja se jää tähän Quick Ballia. Tai en mä tiedä, osaako olla ihmiseksi, jos se muuttuu Ditoksi. No siis kyllähän se osas olla ihmiseksi, koska se muuttuu ihmiseksi, se osas olla hieroja. Hitto, tää menee kyllä metaksi. Oi. Ja kaikki nää on silleen sopivasti myöhässä. What? Elikkä... No joo, ihan mitä vaan. Siellä oli kovat hieronta-meiningit. Ditto, olepas nyt ihmiseksi. Niin tarkoittaako se, että rauhoitu vai muutu humaniksi me sekoilee kaupungille? Joo, anna rahaa. 24K. Ja onks nyt viimeinen heppu? Okei, no niin. Tämähän kuulostaa hyvälle. Lately. Tämmösiä huhuja yhtäkkiä tullut miljoona tässä yhden illan sisällä. Miten teillä kiertää huhut näin nopeasti? Teillä on varmaan valvontakameroita ihan hirveesti. Okei, se ei ollut täällä. Joten se on merirosvolaiva kyllä tuolla. Onko se Olivia sit täällä? Noin. Tai... Oli Ditto tai Dittovia. Stupid sexy Ditto. Mä toivoin, että se on semmonen juonen käänne, että toi Olivia olisi vaan leikkinyt Dittoa. Että me tullaan tähän hakkaamaan tai nappaamaan se, mut sit se olisikin vaan silleen, se oli läppä. Ja se vaan leikki tota niin Dittoa, että kaikki muut hämmenty. Okei, Olivia kuolee nyt. Tosta ei muuta kuin noin. Eiks Ditolla pitäisi olla se 2.- naama, joku ne muuttuu. Niin, on vähän tommonen, että se oli se eka Ditto, mikä me nähtiin sarjassa. Ja sitten ne kaikki Ditto-Pokemon-lelut aina on semmosia, että jos sä vaikka ostat joku Charmanderin, joka on Ditto, niin silloinhan sillä on se Ditton naama, mutta se on muuten Charmander. Et ne kaikki Ditto-oheistuotteet on aina siitä yhdestä tietystä Ditosta. Koska mistä sä muuten tiedät, että onko sun Charmander-lelu Ditto vai ei, jos sillä ei oo sitä naamaa. Mulla laitan ne kaikki Pokemon-lelut on Dittoja. Ditto-jutut menee ihan tajuttoman diipiksi. Noniin, Olivia on tapettu. Noin. Se ei tullu edes ite tänne silleen, että hetkinen, miksi sä hakkasit? Ja mennään hakemaan meidän rahapalkinto vielä. Oho, se olikin Ditto. En olisi ikinä arvannut. 28 tonnia. No niin. Ja sitten Focus Band. Eiks meillä literaali ollut se jo? Me saatiin uudestaan. Voitit Ditto 5 ja napattiin niistä muutama. Ditot on outoja eikä ne osaa puhua, mutta ei tajua. Mut nyt me ymmärretään se ero. Mitä jos Ditto ymmärtää ihmisten mieleen? Ei hitto, mitäs nyt? Ehkä jotkut on muuttunut Dittoiksi ilman, että sä tiedät. Ihan hiton kuumottavaa.
ei hitto, oispa se tota niin sanonut ditto. Ei se olisi jäänyt tommoseen eeppiseen cliffhangeriin, että pikkuhiljaa kaikki nämä muuttuu ditoiksi. Toi oli pelin paras kohta tähän mennessä. Ditot on ihan superhämmentäviä. Mut hei, me niin päästiin siihen mihin mä halusin. Ja pari tuntia kului oikein näppärästi. Niin ruvetaan lopettelemaan tähän näin, niin ensi kerralla me ollaan menossa sitten sinne Grand joku resort meininki. Kenenkään ei voi luottaa. Tota kun ajattelin, niin dittohan on erittäin iso uhka. Niin ne on periaatteessa semmosia body snatchereita, että yhtäkkiä niitä vaan tulee ja alkaa viemään sun sukulaisia muita ja muuttuu niitten tilalle sinne, niin on huhuh. Pelottavaa. Mielenkiintoisia tunnelmia lopetetaan tää striimi. Mutta ensi kerralla jo mennään sinne hotellille ja sinne rannalle hengailemaan. Ja en muista, kestikö siellä kauan vai ei. Mutta voipi olla, että sieltä sitten, miten me nyt sitten mennäänkään tässä pelissä, niin silloin mentiin käymään siellä Aetherin paikassa. Mukavaa, että tämä on ollut hauska seurata, vaikka tämä onkin ollut hirveästi tekstien rämpyttämistä ja muuta, mutta on tässä silti niin kuin pikkasen uutta ja meillä on uusi tiimi. Ja mä ajattelin, että mä voisin striimailla tätä niin kuin enemmänkin kuin vaan tämän yhden kerran, että katsellaan myöhemmistä ajankohdista sitten tarkemmin jossain vaiheessa, mutta voisi kyllä pitää useamman kuin yhden striimin näitä, niin päästään niin kuin silleen vähän sutjakkaammin sinne aftergamein suuntaan. Ei silleen, että mun olisi ihan tajuton kiire, mutta se, että melkein samalla vaivalla mä teen yhden videon tätä, kun mä striimaan tätä, ja striimaaminen on kivaa, niin miksikäs ei. Ja tässä tuli nyt yhtäkkiä tämmönen niin kuin 3 Ultramoon jaksoa kerrallaan, eikä tarvi silleen heti lopettaa, kun pääsee tähän meininkiin sisälle. Mutta kiitoksia seurasta. Mä sanon nyt ensimmäisenä tonne YouTuben puolelle, että mukavaa, että jaksoitte katsoa tähän asti. Jos katoitte, ja mikäli tämän kuulit, niin varmaan katoitkin, joten täällä tulee fingergunit sinne. Hyvää työtä. Ja palaillaan ensi kerralla. Se on morjes!